anna minun nukahtaa. En halua nähdä sitä painajaista enää uudestaan. Sinulle. Jatka seuraamalla vain ääntäni. En anna sinun hukkua. Paladinien tytär, katso ja opi. Hänen haavansa ovat liian syvät. Ei. Älä anna tämän tapahtua. Jos valitset hänet, voimasi eivät riitä parantamaan Varjomaata. Sinä tiedät, mitä sinun täytyy tehdä. Tyttäreni, sinun on valittava. Hyvästi, rakkaani. Miksi minun pitää nähdä tämä painajainen yhä uudestaan? Muistathan, mitä kerroin sinulle vuosia sitten, kun näit profeettaren päiväunen ensimmäisen kerran? Et tule pelkäämään niitä enää, kun muistat, kuka olet. Mutta en halua nähdä hänen kuolevan. Se ei ole reilua. Elämä, saati profeettaren tehtävä, ei ole koskaan ollut. Siksi kuljen kanssasi tämän taakan. Suojelen sinua ikuisesti, pikkusisko. Pikkusisko? Tule löytämään minut. Vain niin voimme kummatkin muistaa. Sillä rakas sinulle, en halua itsekään hukkua.